Moikka kaikille! No mähän sanon yleensä moikka kaikille. Voisiko sanoa jotain muuta vastaavaa, mutta kumminkin aloitan. Elikkäs olen Saara Merikivi ja olen Etelä-Suomesta. I'm from Finland and nice to meet you. My name is Saara Merikivi and anymore. Niin, ja olen opiskelija. Olen korkeakoulu, vaan avoimen väylän opintoja teen ja sitten on kuvataide ja ylioppilaan tutkinnolla. Ja sitten asun yksin, mutta eihän sitä kaikki tiedä. Ehkä asun toisen kanssa, ei sitä tiedä. Ja sitten harrastan vapaa-ajalla niin professorointia. Ja sitten sekä olen kirkossa vapaaehtoinen, eli olen vapaaehtoinen diakonian työntekijä, sain lisähommiakin. Minua pyydettiin sinne töihin ja olen aivan otettu ja iloinen, että otettiin töihin. Ja sitten siellä vapaaehtoistyöntekijänä mä teen hommina se keittiövuoroja. Senioritoiminnassa avustan senioreita ja juttelen heille ja annan heille rakkautta ja kannan heidän ruoka-asteensa paikalla, että ne saa sen annostuksen rauhassa syödä ilman sitä, että se lentäisi lattialle. Ei saisi niin ehkä sanokaan, mutta siis avustaa sitä, ettei ruoka tipahda mihinkään, että ne saa ruoan perille. Siinä ennen ruokailua on hartaus, ja hartaushan on kirkollinen, jossain määrin ei, mutta sen takia tämä, missä mä olen, niin se on välillä kirkollinen, mutta kyllä silti tulee senioreita tai niitä ihmisiä todella paljon, ja olen todella otettu, kun niitä tuleekin, ja koska mehän haluamme auttaa ja tukea ja ymmärtää ja tehdä, että ne kokee, että ne on arvostettuja, että ne ovat tosi tärkeitä tässä yhteiskunnassa, vaikka heidän ikänsä onkin jo korkea. Sitten en mä muuta vapaalla ajalla teekään, ja sitten mä teen työskentelyjä ja noin. Sitten mä hoidan kotitalauttani ja hoidan itseäni, siis tavallaan käy suihkussa ja syö ruoat ja kaikki tällaiset vapaa-aikaa. Eli teen peruskohdilliset asiat ja näin poispäin, mutta nyt mä opiskelen ylioppilaaksi. Ylioppilaskokeet ovat ensi keväänä, syksynä, ja sitten ehkä ensi keväänä ja sitä syksynä, sitten mä valmistuisin. Ja tänään minä opiskelen myös geomediaa, eli maantiedehommaa. Sitten kun mä tein noita kirkollisia juttuja, niin mä sainkin todistuksen. Tällaisen todistuksen Raamatun oppitunnista, kurssista. Ja kiitos lahjaksi sain Armon tyttäret uuden kirjankin. Mä oon kiitollinen siitä, että Jumala on johdettanut tätä asiaa ja että saan kokea tätä Jumalan kosketusta. Ja kun tasavuosi sitten olin aivan hukassa ja puolet oli pimennossa minulla. Ja mulla todettiin aivokasvain. Ja kun mä sain sen kuulla, että mulla on aivokasvain, niin mä ajattelin, että onko mun elämä tässä. Mä en tiennyt, että onko se hyvänlaatuinen vai pahanlaatuinen. Ja se käyttäytyi oirekuvasti aika rankastikin. Ja kun mä sain tietää, niin mä olin aivan pysähtynyt. Kun mä sain tietää, että koska tää on otettu, niin ensimmäiset kuvat oli sitä tiedosta puoli vuotta. Eli tää oli tämmöinen lottovoitto, että se oli oikeasti, kun mä olin kuvin, niin mä tärisin ja mietin, että onko tämä pahanlaatuinen, onko tämä myöstä, koska ei voi enää hoitoja antaa, koska siitä on kulunut puoli vuotta. Eli aika iso riski toisen hengeltä. Niin kuvat kun oli ja viikon päästä tuli viestiä, että se on samanlainen ja se on hyvälaatuinen, mutta käyttäytyy pahanlaatuisesti. Se tuo mulle migreenikohtauksia, se tuo mulle sätkimistä, Toureten syndroomaa, se tuo aika moni kaikkea. Muitakin juttuja tuli siihen kaivokasvoimen lisäksi, niin jo edelleenkin poden niitä.
päivittäin, niin mietin, että onko mun elämä myös tässä sen takia, että mä joudun kärsimään niistä, joka vaalii ja joka niin kuin karsii mun elämästä todella paljon. Ja sen täytyy kaikkien ymmärtää, että tämä ei ole mitenkään helppoa. Ja se myös, että mä päivän mittaan en välttämättä jaksa samalla tavalla kuin muut ennen vanhaa. Ja tämä on se ongelma. Ja sitten kun mulla on mielenterveysongelmia, sairastan 2-suuntaista mielenhäiriöä, niiden lisäksi, kun sairastan tätä aivokasvaimen, niin on tämä aika raskas pakettikin. Ja sitten mä olen myös autismi ja ADHD, Tourette, 2-suuntainen, mitä tahansa lukisinkin näitä diagnostiikassa. Haluaisin tuoda sen esille, että ihmiset ymmärtäisi näitä. Ja mä tulisin arvostetuksi, kuuletuksi ja tällä. Sen takia mä teen vapaaehtoistyötä ja teen ihan kaikkea, että minua ymmärrettäisiin. Ja tästä tuon sitä sanomaa eteenpäin. Ja haluan oikeasti vaikuttaa tähän asiaan. Ja tämä on ensimmäinen tietopläjäys. Haluan jatkaa sitä seuraavallakin videolla, mutta katsotaan, miten tämä voisi mennä. Ja ei mulla ole mitään muuta. Haluan toivottaa teille hyvää päivää ja osaa 2. Eli 2-videoon. Tehdään näin. Anteeksi, tämä menee vähän tällaiseksi keskeytykseksi, mutta tämä on niin kova pala mulle, että kun ajattelee sitä, että elämä olisi voinut olla ohi, mutta kyllä tietää, että Jumala ottaa sitten taivaan kotiin vastaan ja saa sen arvon sen kautta, niin kuin nuo Armon tyttären kirjan kirjoittaja. Mutta kiitoksia.